Kiva, kun pääsitte tähän meidän studiotilaan. Kiitos, kun saatiin tulla. Me on kyllä seurattu tätä studiotilaan tulemistakin ja kaikki on ollut tosi kiinnostavia puheenvuoroja. Esimerkiksi toi Framerin puheenvuoro oli tosi hieno, että johtaminenhan on siis muutosta. Se on tavallaan se siinä muutoksessa niin kuin tavallaan sen muutoksen keskellä ihmisten niin kuin elämistä ja johtamista ja yhdessä niiden kanssa sitä tekemistä. Niin se oli musta hienosti, vaan se osasi sanoa sen paremmin kuin mä nyt tässä, mutta oli tosi kiinnostavaa. Juuri näin. Me ollaan oikeastaan tässä pari päivää kysytty Twitterissä näkemystä 6 muutokseen liittyvään väitteeseen. Ja ne on poimittu tästä teidän uudesta kirjasta. Ja oikeastaan haluttaisiin myös kuulla teidän mielipiteitä näihin yleisön vastauksiin. Ja täältä luettelen siis väitteen prosenttimäärän siitä, että miten yleisö on vastannut. Ja sitten jompikumpi teistä aina pääsee estraadille siitä kertomaan. No niin, lähdetään liikenteeseen. Ihminen on luontaisesti muutosvastarintainen. Yleisöstä 62% vastasi, että tämä on myytti. Mitä sanoo Kirsi? Joo, mä haluan vielä korjata, että nämä siis ei ole väitteitä meidän kirjasta, vaan nämä on siis myyttejä, jotka liittyy siihen meidän kirjaan. Eli me ei olla sitä mieltä, että ihminen on muutosvastarintainen, vaan ollaan siis samaa mieltä ihmisten kanssa, että ihmiset ei ole muutosvastarintaisia luontaisesti. Ja sehän niin kuin, senhän voi tarkistaa omassa elämässään jo siitä, että me tehdään tosi paljon niin kuin aika riskialttiita päätöksiä. Ja me otetaan asuntolainoja, hirveän isoja asuntolainoja, vaikka me ei tiedetä, mikä tilanne on vuoden kuluttua meillä. Ja me hankitaan lapsia, vaikka ei koskaan ollut mitään kokemusta sellaisia. Jotenkin niistäkin aina selvitään. Ja mun suosikki, me mennään naimisiin, vaikka niin kuin 50-50 on niin kuin todennäköisyys. Sitten kun on vielä toisen kerran tai kolmannen kerran, niin todennäköisyys huononee. Ja silti me edelleenkin tehdään niitä niin kuin tavallaan tosi niin kuin muutosvoimaisia päätöksiä. Eli kyllä ihminen niin kuin lähtökohtaisesti on tosi muutosvoimainen, mutta kuten me tuossa sanottiin, niin kyllä organisaatio helposti pystyy lannistamaan sen muutosvoiman. Ja se johtuu just siitä, että näihin kaikkiin meidän omassa elämässä tehtyihin muutoksiin, niin meillä on suunnittelu- ja visiovoima. Mutta organisaatiossa meillä ei välttämättä sitä ole. Niin. Organisaatiossa ihmiseltä, kun puuttuu kontrollin tunne siitä päätöksestä, että missä mennään, niin se kyllä tappaa sen muutosvoiman, mikä meissä luontaisesti on. Sitten seuraavaan, joka Mikalle osoitetaan. Täällä lukee näin. 70% muutoksista epäonnistuu. Yleisöstä 53% sanoi, että myytti, ja 47% vastasi, että se on totta. Aika moni uskoo, että se on totta. Kyllä, melko lailla tiukka kisa. Mitä ajatuksia? Se ei pidä paikkaansa likimainkaan. Siis merkittävästi paljon suurempi osa muutoksista onnistuu. Se, että meneekö muutos projekteista läpi suunnitellussa aikataulussa ja suunnitellulle kustannuksilla, niin niissä varmaan tapahtuu paljon jättämiä, mutta kyllä valtaosa muutoksista toteutuu monta kertaa vaan turhan kivuliaasti. Et mun mielestä siihen muutokseen on vaan niin kuin merkittävästi älykkäämpi tapa ja toimivampi tapa kuin miten sitä tehdään vielä tänä päivänä keskimäärin. Toi myytti on ehkä silleen vaarallinen, että se aiheuttaa meille helposti muutoksen kynnyksen. Ja nyt kun vielä muistetaan se, että siis muutoshan ei ole aina meidän tekemään eikä rauhallisesti meidän suunnittelemaan, vaan kuten esimerkiksi koronakriisi, jonka keskellä eletään, niin se on tullut vähän pyytämättä ja yllättäen. Ja siinä sitä muutosvoimaa tarvitaan joka tapauksessa, jos siis kysymys, että pitääkö muuttua, vaan on, että miten me muutumme. Kyllä. Niin silloin tavallaan se semmoinen myytti siitä, että tämä epäonnistuu kuitenkin, niin on aika niin kuin ikävä tapa jotenkin lähteä sille muutoksen matkalle, ja se aiheuttaa helposti, niin kuin itse aiheuttaa sen, että muutos menee tosi paljon kivuliaammin kuin kun olisi tarkoitus tai tarve. Sitten oikeastaan tuosta kiva silta saa tämän seuraavan kysymyksen osalta, että muutos on projekti. Yleisöstä 95% sanoi, että se on myytti. Se on ehdottomasti myytti. Siis muutoshan tapahtuu meistä riippumatta joka tapauksessa. Se on siis prosessi, se on pysyvä tila, joka on olemassa. Ja se ehkä me voidaan itse niin kuin ratkaista, että onko meillä jotain niin kuin kontrollia tai ohjausvaltaa siihen, että mihin se muutos meitä vie. Ja siinä me tarvitaan sitä kollektiivista muutosvoimaa. Eli ei vaan sitä, että on yksi niin kuin visionääri, joka kertoo, että mennään tonne, vaan sitä, että miten me saadaan se koko ryhmä ikään kuin niin kuin yhdessä suunnittelemaan ja yhdessä toteuttamaan sitä muutosta. Jos allekirjoitko tämän? No, mä allekirjoitan sen, mutta mun mielestä muutos, siis allekirjoitan sen, mitä Kirsi sanoi ensin sitä väittämää. Mun mielestä niin kuin suunnistamisessa on hyvä analogia. Ryhmäsuunnistamisessa on hyvä analogia muutokselle, että sä tarvitset sen rytmityksen, että sä tavallaan pysähdyt lukemaan karttaa
ja sitten taas mennään ja sitten se taas pysähdyt. Eli tavallaan se pulssi. Ja sehän tässä on keskeistä, koska niin kuin muutos on jatkuvaa, mutta siitä huolimatta ikään kuin se avaamisen ja sulkemisen rytmitys on täysin keskeistä organisaatiossa, koska asiat ei voi olla koko ajan ilmassa noin niin kuin lähtökohtaisesti. Aina on mentävä niin kuin jotain kohti. Seuraava tulee, Mika, sinulle myöskin. Kommunikaatio on tärkeä tukityökalu muutoksessa. Yleisöstä 91% sanoi, että se on totta. Kommunikaatio on kaikki, likipitäen kaikki muutoksessa. Ei ole oikeastaan niin kuin semmoista rakennetta ja sitä muuta, niin sitä on niin kuin äärimmäisen vähän. Se on tekoja ja sanoja. Se on esimerkkejä, niin kuin tuossa äsken sanoin edellisessä puheenvuorossa, että myös se, että mitä esimerkkejä se esimerkiksi johto-organisaatiossa näyttää, niin se on myös kommunikaatiota. Tämä on muuten jännä, että mä lyön vetoa, että suuri osa noista 95% ei ole huomannut, että siinä on se sana tuki ja ei tarkoita sitä, että se on tukitoiminto. Mutta se osoittaa ehkä sen, että kuinka syvällä meillä se ajattelu jotenkin on, että se viestintä kiskastaan sieltä jossain kohdassa muutosta ikään kuin, niin kuin kertomaan ihmisille ja jalkauttamaan asioita, kun siis kommunikaatiohan on jotain tosi paljon enemmän. Se on sitä, että me yhdessä käydään vuoropuhelua jatkuvasti siitä, että missä me ollaan ja minne me ollaan menossa ja miten me asioita tehdään. Kyllä. Sitten Kirsille vielä, pari tässä jäljellä. Jotta muutos saadaan aikaan, on synnytettävä kriisin tunto. Yleisöstä 72% sanoi, että tämä on myytti. No se on myytti ja se on vähän sellainen, että susi tulee tyyppinen. Ja sitten kun on 10 kertaa sutta huudettu ja se ei ole tullut, niin se alkaa olla niin kuin täysin niin kuin voimaton. Tämä palava lauttavertaus ja tämän tyyppinen niin kuin tapa johtaa muutosta, niin se on aikansa elänyt. Ja kyllä ihmisistä saa tosi paljon niin kuin enemmän irti ja organisaatiosta silloin, kun se lähtee luotsaamaan sitä muutosta sillä uteliaisuudella ja kiinnostuksella sitä tulevaa ja uutta kohti, kuin sillä, että on tuli perseen alla ja täytyy lähteä juoksemaan. Mitäs sitten, Mika, täältä viimeinen osio sinulle. Muutos onnistuu, kun kaikki itse ohjautuvat. Yleisöstä 80% sanoi, että tämä on myytti. Palaan siihen suunnistusesimerkkiin siinä mielessä, että me tarvitaan sitä avointa keskustelua, mutta sitten me tarvitaan se yhteinen suunta. Mun mielestä autonomia organisaatioissa on ymmärretty siinä mielessä väärin, että se autonomia ei tarkoita sitä, että ne on niin kuin vapaita radikaaleja, jotka niin kuin pomppii haluttuun suuntaan, vaan ainahan meillä täytyy olla ikään kuin se yhteinen suunta. Ja sitten mitä enemmän me voidaan tarjota ihmisille keinoja, itsenäisiä keinoja ja vapauksia onnistua ikään kuin siinä, niin sitä parempi totta kai. Mutta se on kuitenkin aina niin kuin yhdessä ohjattua toimintaa. Kysymys on siitä, että kuka määrittää sen suunnan. Määrittääkö sen johtaja hallitus jossain tiiviisti vai onko ihmisillä se aito tunne ja perusteltu tunne siitä, että tämä on määritelty yhdessä? Ja silloin se on myös merkityksellistä. No näiden väitteiden ja näihin vastauksiin liittyen, minkälaisia ajatuksia tämä herättää teissä? Twitter-kansan ymmärrys muutoksesta. No mun mielestä ihmiset ymmärtää muutoksen tosi hyvin, että no tossa oli musta tosi hyviä vastauksia. Sitten oli tää tukitoiminto, mikä on musta tosi jännittävää. Mä luulen, että ihmiset nyt, jos ne sais vastata, ne vastaisi eri tavalla, koska me ei ajatella niin. Mutta kaiken kaikkiaan mä luulen, että organisaatioissa kaivataan niin kuin semmoista ehkä niin kuin vuoropuhelua siitä, niistä muutoksen jarruista ja muutosvoimasta ja mitä se voisi parhaimmillaan olla. Ja mä luulen, että korona on aiheuttanut kyllä sen, että se vuoropuhelu on aika moneen yritykseen aika nopeasti kyllä myös tullut. Ja nyt on ehkä hyvä niin kuin miettiä, että mitkä asiat tästä sitten jää, että kaikki muutokset ei onneksi ole tällaisia, vaan osaan voi ottaa vähän enemmän itsekontrollia ja itse päättää. Mutta se on niin kuin hyvä huomata, että ei niin kuin paraskaan strategia toteudu ilman sitä kollektiivista muutosvoimaa. Ehdottomasti. Mites tässä kun puhutaan teidän kirjastanne, niin voidaanko saada pieni behind the scenes -vilkaisu ja kuulla hieman siitä ajatuksesta, että minkälaista tämä oli tehdä? No siis mielenkiintoista, varsinkin tässä korona-ajassa, että meillä oli kovin erilainen suunnitelma siitä, että miten me tätä tehtäisiin ehkä niin kuin kuitenkin sillä lailla tiiviimmin kimpassa. No nyt tehtiin etänä ja tehtiin toki etäyhteyksien päässä, mutta onhan tämä seikkailu. Siis se, että mitä tuossa kirjassa tällä hetkellä on, niin mehän ei olla kirjoitettu auki valmista ajatusta, joka meillä oli päässä, vaan tämä on niin kuin kirjan nimikin sanoi, niin tutkimusmatka, että se, että mitä me tästä asiasta ajatellaan tänään, niin ei ole ollenkaan sitä, mitä me ajateltiin tästä silloin, kun me lähdettiin tähän kirjoitusprosessiin. Ja se on aika mahtavaa.
Se, mikä on ehkä tämmöisessä prosessissa, tämmöisessä niin kuin luovassa prosessissa jotain, mitä organisaatioista voisi oppia kaikkiin niiden prosesseihin, on se semmoinen toisen päälle ajattelu. Eli se tapahtui meillä tosi luontaisesti sillä tavalla, että toinen heittää idea ja toinen rakentaa sen päälle ja sitten tulee toisen idean kanssa. Ja niin kuin se jotenkin se musta sujui tosi hyvin. Meillä oli muutosvoimainen tapa ehkä tehdä sitä. Ja jotenkin tämmöisestä luovasta prosessista itse asiassa, niin se on hyvä esimerkki siitä, kuinka ihmiset voi päätyä, kun niillä on yhteinen suunta, tänne me halutaan mennä, niin päätyä paljon mielenkiintoisempaan yhdessä kuin mitä yksin olisi pystynyt. Joo. Tässä oli hauska prosessi se, että me sovittiin alusta lähtien siitä menetelmästä, että toinen kirjoittaa ja toinen saa kirjoittaa päälle. Ja niin kuin lupaa kysymättä. Ja se toimii itse asiassa aika mainiosti. Mahtavaa. Tämän tyylisistä luovissa prosesseissa on toki sitten tämä Kill Your Darlings-vaihe, niin joudutteko leikkaamaan paljon oivalluksia pois ja onko niitä kenties tulossa sitten myöhemmin? No en mä tiedä, jouduttiinko me sillä tavalla leikkaamaan ehkä pois. Tästä siis aihehan on valitettavasti ja ihanasti niin laaja, että tästä nyt voisi varmaan kirjoittaa 10 kirjaa ja varmaan niitä ideoita tuli, että esimerkiksi niin kun puhutaan johtajista ja johtajien tavallaan tämmöistä johtajamyytistä, että entisestä sankarijohtajamyytistä, että tietää kaikkea ja osaa kaikkea ja muuta, niin ehkä semmoinen meille tuli mieleen, että voisi olla tosi kiinnostava haastatella johtajia siitä, että mitä virheitä ne on oikeasti tehnyt. Ja ei niin semmoisia sankaritarinoita, että sitten mä tein tämän, mutta omalla älykkyydellä mä selvisin onneksi tästäkin. Vaan niin kuin mä oon kaikki tehty niin oikeasti virheitä. Ja mä luulen, että se, että niitä virheet on jotenkin auki niin kuin puhuttu ja nähty, niin auttaa meitä kaikkia tajuamaan sen, että tämä maailma on monimutkainen ja me kaikki tehdään virheitä. Oltiin me johtajia tai työntekijöitä tai mitä tahansa ihmisiä, että mä luulen, että se on jotenkin yksi ton muutosvoiman niin kuin edellytys, että me jotenkin saadaan meidän oma vaillinaisuus aukinaiseksi, koska sitten on myös helppo toisen täydentää, mutta jos toinen on niin kuin ikään kuin kaikki tietävä, niin on organisaatiossa muiden on tosi vaikea täydentää sitä. Haluatko vielä loppupuheenvuoron tässä? Haluan vastata tuohon sun kysymykseen, että et jouduttiin kuin niinku kill our darlings, ei varmaan sisällön suhteen, mutta olihan meillä niinku pohdinta tästä rakenteesta, että miten me tätä kysymystä lähestytään, ja siinä oli ehkä se suurin pohdinta, ja se eli tuossa matkan varrella tosi kivasti, ja lopputulos on varmaan niinku ainakin meitä tyydyttävä. Erinomaista kiitos teille molemmille tästä näistä sanoista. Kiitos.